No niin, me tosa jouduttiin keskeyttämään ihan kuule työmaa, lähdettiin karkuun. Hyvä kun vehkeen kerittiin keräähän pois. Naapuri tuli huutaan, että ollaanko me kuuroja ja sokeita, kun heidän puita kaadetaan. Ja toinen huutaa, että kyllä ne täytyy kaataa. Ja sitten jo poliisiakin soitettiin paikalle, niin todettiin, että kyllä me lähdetään nyt kotiopäin välis. Ja kyllä me oikealla puolella rajaa ihan oltiin. Ja nimet on paperis vastuuvapaudesta, että me ei vastata mistään rajoja koskevista asioista. Että nyt lähdetään välis viikonloppua viettää ja katsellaan, että viileneekö ne tunteet tuossa viikonlopun aikana vai kuumeneeko ne kenties? Mitä Jesse meinaa asiasta? En tiedä, se on aina vähän mukavakin tämmönen rajakiista, eikö siinä ottaa pikku perjantai? Joo, mutta ei me voitu töitä jatkaa siinä, kun ihmisiä juoksentelee huitomassa ja siinä oli työturvallisuustekijä. Nainen huusi niin lujaa, että mullakin kun on muutenkin huono kuulo, niin ihan selvästi kuuli vielä kuulokkeiden lävitse, mitä se sanoo. Joo, ei me voida siinä jatkaa silloin sitten enää töitä, että siinä on oma turvallisuus ja kaikkien muiden turvallisuus on sitten kyseenalainen. Ja kyllä metsurikin on mun mielestäni ihminen, että kyllä meilläkin voi olla miellyttävää töissä. Vai onko metsuri ihminen? En mä tiedä. Mutta hyvää viikonloppua.